Tietojen käsittelytiede. Indonesian kieli. Ilmu komputer. Bahasa Indonesia. Tietokone. Komputer. Kannettava tietokone. Laptop. Taulutietokone. Komputer tablet. Käyttöjärjestelmä. Sistem operasi. Verkkoselain. Peramban web. Internet. Internet. Verkkosivusto. Situs web. Sähköposti. Surel. Animaatio. Animasi. Algoritmi. Algoritma. Ohjelmointikieli. Bahasa pemrograman. Konekieli. Bahasa mesin. Ohjelmointikielen kääntäjä. Kompilator. Tietokoneverkko. Jaringan komputer. Palvelin. Peladen. Tietokanta. Pangkalan data. Tietokonelaitteisto. Perangkat keras. Ohjelmisto. Perangkat lunak. Mikroprosessori. Mikroprosesor. Hiiri. Tetikus. Näppäimistö. Keyboard. Tietokonenäyttö. Monitor computer. Tulostin. Pencetak. Levyke. Cakram liu. Tietokonevirus. Virus komputer. Virustorjunta. Perangkat lunak antivirus. Tietokoneohjelma. Program komputer. Virtuaalitodellisuus. Realitas virtual. Muista tilata kanavamme. Jangan lupa subscribe channel kami.